Huomasin myöskin olevani aika vanha. Meikäläisen nimi saattaa olla tuttu Microsoftin ajoilta. Siinä vallas vaan nyökyttelee, että juu, kyllä olisi vanha. Mä tänä aamuna katsoin videoita 5 vuotta sitten, 2008, serveri launchi Finlandia-talolla, Seitsosen Mikan kanssa samalla stagella, ja katsoin sen video. Ja mä katsoin, että samankokoinen, niin kuin saman verran painoa suurin piirtein, ja ainut, mistä mä olin kateellinen, se kaveri siinä stagella oli nuorempi, ja sillä oli enemmän hiuksia. Ja nyt kun tämä tallennetaan, niin mä laitan terveiset sinne 5 vuoden päähän. Mulla on vielä hiuksia. Nyt kun sä katsot, niin ei ole enää. Mutta Pyodi sovelluskehittäjän kannalta, tämä oli myöskin kauhean kiva tehdä tätä esitystä, koska tämä otsikko oli mulle annettu. Ja tietoturva-ihmisenä niin tietenkin on hyvä tulla tosiaan kehittäjä-trackille puhumaan, jos ei ole kehittäjätaustaa, mutta katsotaan, mitä 1,5 tunnin aikana niin saadaan irti tästä Pyodista. Tuossa standilla joku kysyi, että mitä tämä Pyodi tarkoittaa. Ja mä sanoin, että jaa, sanonko jotain vai enkö sano mitään? Sitten mä sanoin, että joo, bring your own disaster. Siinä on se oikea lyhenne. Tietoturva-ihmisille niin me ollaan totuttu ehkä siihen, että asioita katsotaan jollain tapaa tietyn tyyppisten tai tietyn väristen silmälasien kautta, mutta mä yritän ehkä sitten valottaa asiaa eri näkökulmalta. Eli aikaisemmassa elämässäni on toiminut Microsoftilla ja 15 vuotta ollaan tehty tietoturvaa. Ja nyt sitten semmoinen hyvin nopea kalibrointi, mitä tietoturva on minulle. Luottamuksellisuutta, eheyttä. CIA-kolmio. Jokainen on käynyt peruskursseilla aikanaan silleen, että joo, mä muistan nähneeni ton, joo. Mutta tästä niin kuin loppujen lopuksi kaikki on kiinni tietoturvassa. Ja ennen kaikkea toi kolmas tuolla, toi saatavuus. Se voi olla helppoa käytettävyyttä, korkeaa käytettävyyttä. Se voi olla joskus todella vaikeakin käytettävyyttä, mutta se on saatavuutta. Tietoa oikeille ihmisille oikeaan aikaan ja nyt tänä päivänä, tämän 1,5 tunnin aikana, myöskin oikealla sopivalla laitteella. Katsotaan, miten me päästään sinne. Puhutaan varmasti eheydestä, puhutaan luottamuksellisuudesta myöskin, ihan perinteisiä asioita teknisessä mielessä. Mikä on taustalla tähän Pyod-keskusteluun, Bring Your Own-keskusteluun? Tuossa pari kuukautta sitten tein ennustuksen ennen joulua, että minulla on tämän vuoden aikana 3 tablettia. Tänä päivänä mulla on 1, 2 ja 3 on tulossa. Tähän kun lapsia hankkisi. 3 on tulossa jo, eli surffa se, nyt kun sitten jossain vaiheessa jenkeistä niitä saisi, niin matkalla niin nappaa mukaan varmasti. Mä haluan nimenomaan se RT-versio. En halua fulli-versiota, vaan nimenomaan se Windows RT-versio. Mutta tablettien määrä on aika korkea. Tietenkin se näkyy lukuna aika suurena sen takia, että niitä ei ole aiemmin ollut. Nyt tässä on pieni joukko, mutta tehdään kumminkin nopea kysely. Kuinka monella on älypuhelin? Kuinka monella on 2 älypuhelinta vähintään? Hyvä. Kenellä on tabletti? Kenellä on vähintään 2 tablettia? Tämä on selkeästi ilmiö, josta emme pääse mihinkään. Ne läppärit ei ole välttämättä yhtään mihinkään hävinnyt. Niitä tarvitaan edelleenkin, mutta käyttötilanteet on erilaisia. Ja se saatavuus käyttäen tunnistusta tavalla tai toisella hyödyksi, niin se on yksi tärkeimpiä asioita, mitä tässä Pyodissa joudutaan ottamaan huomioon. Myöskin sovelluskehittäjät joutuu ottamaan huomioon. Älypuhelimet ja tabletit. Uusia sovelluksia julkaistaan, erilaista teknologiaa, niin kuin hyvin tiedätte, on tyrkyllä paljon erilaisia tapoja myöskin tehdä sitä sovellusta, jakaa sitä. On niitäkin tullut tässä vuosien varrella erilaisia. Joskus tuntuu, että mennään myös edes takaisin, että viime viikolla oli tätä ja tänään on tätä. Ja kohta se on niin kuin HTML5 ja Ajaxi eikä mitään muuta. Se olisi ihan kiva, jos kaikilla olisi IE11 tai 12, mitä ei ole vielä julkaistu edes, joka tukisi niitä kaikkia standardeja sopivasti. Toimisi videot tai äänet myöskin. Mutta tuo keskimmäinen on ehkä tärkein yritysten kannalta. Eli jos sovelluksia tehdään, niin pitää myöskin käyttää ja päästää niitä käyttäjiä käyttämään niitä kyseisiä sovelluksia, ehkä jopa omilla laitteilla. Tämä on yritykseni tabletti. Sitten mulla on tuossa Androidi, Kindle käytännössä, joka on oma laitteeni. Ja pystyn käyttämään tiettyjä sovelluksia. Esimerkiksi kävin katsomassa tuossa, kun lomalle on lähdössä, niin kävin katsomassa lomapäiviä meidän HR-järjestelmässä. Niin ei ollut väliä, kummalla aloin sitä tekemään. Läppäri oli viimeinen vaihtoehto, koska se olisi ylipäätään vaan kestänyt turhan paljon avata sitä pientä tarkistusta varten, niin se läppäri. Sovellus tässä tapauksessa selain,
ei ole mitään erityistä sovellusta siihen. On yritetty saada tämmöinen kaiken kattava portaali, mistä me päästään kirjautumaan eri sovelluksiin. Ja siihen kirjautumalla, kertakirjauksella, niin pääsin käyttämään erilaisia sovelluksia ja se HR:kin sieltä avautui. Ja tuo kolmas on sitten taas semmoinen, joka rahamiehiä kiinnostaa, että miten tämä dilemma saadaan hoidettua. Niitä laitteita alkaa olla aika paljon. Minulla on 2 puhelinta, 3 tablettia ja 1 läppäri. Työasema, pöytätyöasema ainut, mikä on hävinnyt viimeisen 5 vuoden aikana. Ja nyt tämä kahtia asettelu. Tässä kerroksessa on kehittäjät, tuolla on IT. Olen ollut myöskin ihan oikeassa töissä ja tiedän tämän tilanteen, että jossain vaiheessa niin voi olla aika haasteellista yhteensovittaa se nykypäivän IT-infra ja sitten esimerkiksi vaikka sovelluskehityksen kautta tulevia uusia ratkaisuja. Voi olla, että ei ole tukea kaikille, mitä ollaan kehitetty. Tai sitten se muuttuu, se IT-infra jollain tapaa, ja joudutaan suunnittelemaan myös niitä ratkaisuja uusiksi. Mitä sitten, kun käyttäjä tuo jonkun laitteen? Tässäkin yritettiin useampaa piuhaa, mutta tämä piuha oli vielä niin kuin pieni asia verrattuna siihen, että jos pitäisi vaikka näille tableteille sovelluskehitystä tehdä, niin kuinka monta alustaa ja kuinka monta erilaista appia, erilaisia versioita pitää rakentaa. Siinä on hyvä sitten miettiä jokaisen eri alustankin tietoturvaratkaisuja mukana, että varmasti tulee homma hoidettua kunnolla. Ja tuolla meidän standilla niin voidaan keskustella lisää ja voidaan tarkemmin katsoa tätä sovelluspuolta, niin kuin ihan jos miettii appeja ja niiden ympärillä olevaa suojausta. Puhutaan erilaisista wrappereista tai jollain tapaa sen sovelluksen itsensä suojaamisesta tarkemmin. Mutta koska nyt tämä Bring Your Own Device voi olla yhtä hyvin läppäri, tabletti kuin älypuhelin, niin yhteiset tekijät on tuo alhaalla. Me tiedetään laite, luotetaan laitteeseen tai sitten luotetaan käyttäjään. Ja nyt tämä laitteeseen luotto, niin on paljon yrityksiä, joissa on myöskin laitteita, jotka on niin kuin vähän hunningolla tai niitä ei nyt ihan tarkkaan tiedetä, mitä siellä on, mutta luotetaan esimerkiksi sen takia, että ne koneet on liitetty firman AD-domainiin ja niillä on ehkä tietyn tyyppinen tietoturvataso. Siellä on käyttäjäsalasanat, ylipäätänsä käyttäjät, tiedetään ketkä sinne pääsee. Siellä on olemassa virustorjunta ja niin edespäin. Ja näistä on hoosattu nyt viimeiset 20 vuotta plus. Että pitää laittaa kuntoon, identiteetti pitää tehdä autentikoinnit kunnolla ja pitää tehdä autorisoinnit kunnolla. Mä väitän, että nyt tämä Vyodi omalta osaltaan korostaa tätä tärkeyttä ja ennen kaikkea asioita todella pitää tehdä sen mukaan, kun aiemmin on paperilla ehkä piirretty ja kirjoitettu. Miten me saadaan luotettua käyttäjä, miten me saadaan luotettua tuohon laitteeseen? Ja meidän tuotteesta niin löytyy useampiakin vaihtoehtoja, mutta tänään mä näytän ja kerron vähän tarkemmin parista eri ratkaisusta. Varmennepalvelut, 2 vuotta sitten Symantec osti Verisignin varmennepalvelut kokonaisuudessaan. Ja tämä on mennyt aika monilta ohi kanssa, että osa Symantecia ja maailman suurin varmennepalvelun tuottaja niin on osa Symantecia ollut jo muutaman vuoden. Ja siellä on myöskin tämmöisiä Managed PKI-ratkaisuja, jolloin se varmennepalvelu istuu meidän pilvessä. Jos nyt miettii tämmöistä palvelulähtöistä mallia ja toimintaa ylipäätänsä, niin miksei se tietoturvapalvelukin voisi olla sieltä pilvestä ja tuottaa ne varmenteet johonkin sovelluksen osaan tai palvelun osaan, ilman että sitä pitää välttämättä ottaa sieltä ympäristön, joko yrityksen, oman yrityksensä tai asiakkaan ympäristöstä. Se voi ikään kuin napata sitä meidän pilveltä ja käyttää hyväksi ja hyödyksi. Mitä etuja siitä saadaan? Tämä varmennepalvelu on julkinen, se roikkuu, lähtee, se varmenne tuolta Verisani juuripalveluista, meidän Symantecin juuripalveluista, ja silloin nämä laitteet, mitä nyt ollaan tässä käyty läpi, niin aika usein näissä on kumminkin sisäänrakennettuna suoraan käyttöjärjestelmätasolla niin tietty luottosuhde jo siihen juurimyöntäjään. Toinen vaihtoehto, lähdetään sitten käyttäjää varmentamaan. Ja tämä mun esimerkkini oli nimenomaan tuolta Symantecin O3, joka on käytännössä tämmöinen kertakirjoitumisplatformi. Tämäkin tulee pilvestä, eli jos pilvipalveluihin haluaa tehdä kertakirjautumista ja vahvaa tunnistusta, niin me tarjotaan siihen pilvipalvelu. Ja markkinointi-ihmiset on käyttänyt aikaa ja rahaa ilmeisen paljon tähän, koska pilvipalvelut
ja sen yläpuolella otsonikerros, O3 on otsonin kemiallinen merkki, niin O3 menee siis pilvien yläpuolelle. Ja siinä välissä niin vahva tunnistus. Tätäkin ollaan tehty hyvin paljon mennä vuosina erilaisia ratkaisuja. Ja mitä tässä meidän Symantecin Validation ja ID Protection Servicessä on niin kuin, mikä se clue siinä on. Taaskin pilvipalvelu itsessään toimii meidän konesaleissa. Ja mitä me saadaan tähänkin etua on se, että me saadaan riskiperusteinen autentikointimahdollisuus. Eli käyttäjät, kun tulee käyttämään jotain sovellusta, se voi olla pilvipalvelu tai se voi olla joku kehitetty sovellus X, niin siellä voidaan käyttää standardirajapintoja hyödyntäen SWAKA-radiuksen kautta. Sitä vasten voidaan tehdä vahva tunnistus, joka käytännössä sitten käy meidän pilvipalvelussa tekemässä sen varmennuksen ja päästää käyttäjän sisälle tai sitten kertoo, että ei kannata päästää, tämä käyttäjä ei voi varmentaa itseänsä. Mutta se riskipohjaisuus. Miettikääpä, jos teillä on SharePoint Extran-sivusto, jossa käyttäjä kirjautuessaan käyttäjätunnuksella salasanalla, nämä pitää antaa tavalla tai toisella. Voi olla klientti varmenne niin kuin autentikointia, mutta jollain tapaa ne pitää kumminkin antaa käyttäjätunnus, identiteetti ja krediitit, että pääsee sisälle. Mitä jos tämän jälkeen niin vahvaa tunnistusta ei aina nostettaisi esille, vaan tehdäänkin se riskipohjaisesti. Katsotaan, että mistä se käyttäjä on tulossa. Nyt tämä meidän palvelu siis katsoo siinä välissä. Voidaan modulaarisesti liittää siihen palvelusosaksi, siihen autentikointi-flowhun, niin katsotaan, että mikä se riski on, minkälaisesta ympäristöstä käyttäjä normaalisti tulee, minkälaisella laitteella se tulee, mistä maasta se tulee, onko mahdollisesti jotain semmoisia tietoja meidän omassa anturiverkostossa, joka on maailman suurin. Niin tämä laite esimerkiksi on vaikka semmoisessa laitteessa, jossa tiedetään, että se lähettää viruksia tai se on osa jotain bottiverkkoa, niin nostetaan siinä vaiheessa esimerkiksi korkeammalle sitä riskitasoa tai kielletään kokonaisuudessaan se pääsy, että ei onnistu. Tämä liikenne tulee tähän palveluun jostain paikasta, mihinkä me ei luoteta. Ja nyt ollaan kaukana siitä mustavalkoisuudesta, vaan nimenomaan yritetään ottaa niitä harmaan sävyjä mukaan siihen. Ja minkä takia se on pilvipalvelu, nimenomaan se, että saadaan sitä meidän pilveä sieltä taustalta käytettyä hyödyksi. Sitä anturitietoa, mitä me pystytään maailmalta saamaan. Nämä on ollut perinteisiä paikkoja, missä PKI:ta on käytetty ja edelleenkin käytetään, ei minnekään varmasti häviämässä. ActiveSyncki, verkkoliikenne, ehkä langattomisverkoissa tänä päivänä päästetään vähän enemmän käyttäjiä myös ihan tämmöiseen julkiseenkin wifi-verkkoon. Mutta sitten mikä tahansa allekirjoitus, kun puhuttiin luottamuksellisuudesta ja eheyksestä, niin kyllä, sovelluksia voidaan allekirjoittaa ja me voidaan salata niitä tietoja, datoja, jotka menee sovelluksen sisällä. Ja jos te mietitte, että minä tulen käyttämään jotain sovellusta X, mulla on tässä mun laite ja siellä on joku appi, mihin se tallentaa sen datan, miten me saadaan se suojattua, niin aika usein se loppujen lopuksi vaihtoehdot tulee ja jää siihen, että me saadaan suojattua jollain tapaa se ympäristö, sovellus, mahdollisesti wrapperöityä se, tämmöinen security wrapperi meillä on olemassa, geneerinen, joka voidaan minkä tahansa apin ympärillä laittaa, niin se voi suojata sitä sovellusta, mutta aika usein sitten kumminkin tarvitaan salausta, jos se data jää tuohon koneelle. Jos esimerkiksi käyttäjä ei myöhemmin enää käytä sitä dataa ikinä, ainakin se on salattuna sitten muodossa siinä koneella. Ja sitten käytetään se autentikointi meidän palvelua vasten, jolloin me saadaan vahvaa tunnistusta ja salattua se tieto siinä laitteessa. Simppeliä, ei mitään erikoista ja ihmeellistä. Loppujen arkkitehtuuri on aika yksinkertainen. Mun viesti on se, että näitä asioita ei kaikkia tarvitse itse ja rakentaa. PKI-palvelua ollaan pyöritetty viimeiset 15 vuotta. Tämä on Verisignilla ollut jo aikanaan olemassa ja miten tämä eroo, niin tämä eroo siis sillä tapaa, että yritykselle tai asiakkaalle annetaan omaan ympäristöönsä oma PK-infra, oma varmennepalvelu, joka nimetään, se voi olla julkinen tai täysin privaatti, sekin on mahdollista valita. Siellä voidaan tehdä testejä ja ne kaikki toimii täysin siinä samalla turvatasolla kuin tämmöiset julkiset vaikka web-varmenteet. Samaa turvatasoa, samat protokollat, samat asiat tehdään niin kuin prosessimielessä. Eli korkein tietoturvan taso saadaan tähän palveluun.
Ja rajapinnat on olemassa, on kehittäjille isot nivaskat ohjeita, erilaisia esimerkkejä löytyy, miten tehdään integraatiota, jos halutaan. Meillä oli yksi keissi tuossa viime vuonna, jossa olisi tämmöinen SharePoint Extranet-käyttö, ja tässä tilanteessa niin haluttiin vielä varmistaa sillä tapaa, että se käyttäjä autentikoidaan, varmasti vahvasti autentikoidaan, että se tulee juuri sieltä paikasta, mistä se väittää tulevansa. Tämä tehtiin varmenteella, ja sitten kun siinä varmenteessa on vielä aika, niin itse asiassa se Extranet-palvelu, mihin se käyttäjä tuli, niin se aika sitoo sitten sen käyttöoikeuden aika luonnollisella tavalla. Ja kun varmenne oli ekspiroitunut, niin käyttäjä ei enää pääse siihen käyttämään sitä kyseistä palvelua, jolloin saatiin sitten tämmöinen lisäkontrolli vielä siitä ajasta mukaan. Eli yhdistelemällä ihan perinteisiä palveluita, niin saadaan käyttäjäystävällisempiä käyttötilanteita. Ja nämä eri alustat, mitä nyt on olemassa, Androidit, Applet ja Windowsit, niin voi olla, että niistä jotkut tukee paremmin varmenteita, toiset huonommin. Jossain kohtaa voidaan käyttää sovelluksissa varmenteita, joissa on vähän heikommin. Mutta jos puhutaan vaikkapa Macistä tai PCistä, Windowsista ja Mac OS:sta, niin aika lailla kaikki varmenskenaariot on varmasti tuettuja. Ja pointti tässä on se, että ei tarvitse tehdä mitään ylimääräistä lisää. Se luottosuhde siihen varmenneketjuun on rakennettu sillä hetkellä, kun aletaan käyttämään meidän varmennepalvelua. Jos se on tietenkin kutistettu se luotto siitä laitteesta, siellä on modifioitu varmaan esimerkiksi juuri palveluita siinä tilanteessa, niin silloin sitä luottoa ei tietenkään ole. Mutta peruskoneella suoraan asennettaessa, niin se luottosuhde löytyy kaikista näistä laitteista, erilaisista puhelimista, tableteista ja perinteisimmistä koneista. Muutamia esimerkkejä, miten me saadaan varmenne sinne, voidaan laittaa sovelluksen mukana tai siinä samassa prosessissa, kun vaikka sovellus jaetaan, tai sitten voidaan tehdä toisinpäin, että se tulee se varmenne provisioidaan, se enrollataan sille käyttäjälle joko ennen tai jälkeen eri reittiä pitkin sille koneelle. Tässä on erilaisia vaihtoehtoja. Voidaan laittaa sähköpostia, jonka tulee liitetiedosta tai linkkipalvelu, josta sitten pystyy hakemaan sen varmenteen. Vaihtoehtoisia tapoja tälle on. Mutta tärkeää on silloin, että me saadaan se kone tai käyttäjä luotetuksi käyttäjäksi tai koneesta sen varmenteen avulla. Sitten tämä VIP, niin tuossa nyt on esimerkkinä erilaisia toukkeneita, villijoukko lähtien siruista ja erilaisista rautatoukkeneista. Aika usein kumminkin se tänä päivänä on, uudemmat käyttöotot varsinkin, niin puhutaan softatoukkenista. Ja toi tosiaan löytyy useammalle älypuhelimelle, jos haette VIP Access-hakusanalla, niin mikä tahansa marketplace tai App Store niin löytää sieltä tämän kyseisen klientin, se on ilmainen. Tämä kyseinen sama palvelu on hyvin tiukasti rakennettu ja viritetty osaksi eBayn esimerkiksi vahvaa tunnistusta. Te ette näe, että se on Symantekin, mutta käyttäjät hakee omiin laitteisiinsa, mitä ikinä haluaa käyttää. Joku haluaa käyttää vielä fyysistä laitetta, mutta softatoken esimerkiksi, niin kun mä otin itse käyttöön, niin latasin se omalle koneelle, tuohon puhelimelle ja enrollasin yhden ID:n, joka tuossa näkyy sinisenä. Uniikki ID, ja sitten käytin tämän kyseisen tokenin kertakäyttösalasanaa, kun palvelu aloin käyttämään. Mikä tässä on yleensä ongelma softatokenista, kun puhutaan tietoturvamielessä, miten tämä saadaan semmoiseksi, että sitä ei voida kopioida paikasta toiseen. Fyysinen laite on yleensä vaikeampi vaan niin kuin kopioida paikasta toiseen. Se on rakennettu semmoiseksi, että sitä ei voi tehdä. Ja meillä on paljon teknologiaa, jolla estetään sillä tapaa, että se ei, kun laite ei ole identtinen, niin se ei voi missään nimessä silloin myöskään olla se sama tokeni, vaan silloin huomataan, että tämä on kopioitu. Miettikää omien sovelluksienne kanssa myöskin, että kuinka voi rajoittaa jotain vaikkapa tablettipuolelle tehtävää sovellusta, että sitä ei pystyisi kloonaamaan paikasta toiseen. Aika haastavaa se on jo pelkästään kuin lisenssimielessä. Mutta sitten kun viettii, että tietoturvamielessä pitäisi tehdä uniikkeja jokaisesta niistä sovelluksista. Ja niin, ettei niitä voi kopioida. Ei ole helppo tehtävä, mutta tästä on pitkä kokemus myös meillä.
Ja tähän löytyy sitten vielä se riskipohjaisuus. Saadaan ID laitteesta, saadaan käyttäjätietoa mahdollisesti, saadaan käyttäjän toimistotietoa ja sen kautta pystytään rakentamaan riskiindeksi, jota voidaan sitten katsoa, kun se on tarpeeksi korkea tai liian korkea, niin sitten aletaan tekemään muita kontrolleja. Esimerkiksi vaikka lähettämään tekstiviestiä käyttäjälle tai kysymään näistä tokeneista niin salasanaa. Tätä voidaan rakentaa vähän eri tavalla. Tämä on niin hieno animaatio, että on pakko näyttää. Eli käyttäjä tulee palveluun. Sitten siinä on tämmöinen skanneri, joka katsoo, että miten tämä kyseinen käyttäjä tai yhteys on käyttäytynyt tai mistä se tällä hetkellä tulee. Palvelu on käyttövalmis, jos läpäisit tämän seulan. Ja jos on ongelmia, joudut uudelleen tekemään jotain asioita, muun muassa vaikkapa kertomaan paremmin, vahvemmalla tavalla, että kuka olet, juuri ehkä sillä hetkellä uudestaan autentikoimaan. Miettikää tämmöistä perinteistä vaikka verkkopankkisovellusta. Se on niin kuin käsittämättömän mahtavan vaikeaa mennä sinne verkkopankkiin, ainakin henkilökohtaisesti. Mä inhoan sitä, että mä menen katsoa saldoa, niin mulla ei kerta sitä tietoa. Mutta jos mä menen Veikkauksen sivulle, otan pelin ja alan maksamaan, niin se kertoo mulle saldon ilman, että mä käytin sitä mun kertakäyttösalasanaa. Ei mene ihan tasan. Että jotain kautta pääset siihen tietoon ja toista kautta joudut käyttämään vahvaa tunnistusta. Tämä idea on nimenomaan se, että saataisiin samantasoinen vahva tunnistus, samantapainen kertakäyttösalasanat ja autentikointiasiat. Esimerkiksi kaikki niihin sovelluksiin, mitä te tarjoatte tai mitä yritys ylipäätänsä käyttää. Tätä voidaan käyttää kumpaankin suuntaan, joko kun tarjotaan palveluita tai kun käytetään palveluita. Mutta se, että saadaan yhtenäistettyä niitä asioita, niin se on tärkeä asia tästä taustalla. Mitä sitten, vähän kun mennään eteenpäin, sanotaan, meillä on sitten tablettisovellus siellä, ja se alkaa kysyä käyttäjältä tunnuksia, niin tämähän on taas vaikeaa käytettävyyttä, tämä pitäisi saada vähän helpommin tehtyä. Niin otetaan tuosta esimerkki, miltä se näyttää toi meidän tablettimaailma. Täällä on tasan 3 vipua, josta mä laitoin väärään paikkaan. Vielä kertaa. Noin. Sinä näet Windows 8 tabletin. Mukama. Ja tuolla meillä on olemassa selain. Ja selaimessani O3 kysyy käyttäjätunnusta salasanaa. Kun mä annan sinne käyttäjätunnuksen salasanan, niin mun pitää mennä sitten toiseen sovellukseen, joka on tuossa toi Kindle vieressä oleva vippi. Ja tästä mun pitää ottaa kopio esimerkiksi näin. Eli vahvan tunnistuksen prosessi on aika vaikea, jos ne on samalla laitteella. Niin ihmeelliset copypasteja. Ja kertokaa tämä sille loppukäyttäjälle, joka menee käyttää passelia. 14 kertaa viikossa se menee ja se on, että tämähän on jumalattoman vaikea, en tee täällä ollenkaan mitään, vaihtaa johonkin toiseen. Niin tämä integraatio on mahdollista tehdä myös sillä tapaa, että saadaan mahdollisesti PIN-koodittua tämä käyttäjätunnus salasana, kombinaatio ja vahva tunnistus sillä tapaa, että kun tuo token on asennettu tuohon tabletille, niin tehdään integraatio sillä tapaa, että se sovellus pystyy katsomaan, että se vahva tunnistus tulee sieltä VIPistä, se autentikoidaan meidän pilveet vasten ja käyttäjä päästetään sisälle. Miettikää tämmöisiä ihan omia palveluita, mitä mä itse käytän, niin netposti. Okei, ne on tehnyt PIN-koodeja siitä mun salasanasta. Tällä hetkellä konkuri vaihtoi just siltä tapaa, että siellä oli ennen PIN-koodi, nyt se antaa salasanakyselyä. Ja mun salasana on aika kryptinen. Siellä on erikoismerkkejä ja muita vastaavia. Tämä tekee yhdistelmän niistä kaikista. Vahvasta tunnistuksesta, kertakäyttösalasanasta, riskipohjaisuudesta ja pystyy autentikoimaan silloin sen käyttäjän ja laitteen. Aika hyvä kombinaatio, erilaisia tekniikoita ja käyttäjäystävällinen, niin kuin läpinäkyvä sille normaali käyttäjälle. Se, että osaako 4 numeroa laittaa sinne, tai tarviiko sen laittaa sitä, niin se on sitten toinen kysymys ja sen voi sitten päättää. Ja vielä yhteenvetona O3, mitä se teki, niin se on siis pilvipalveluiden yläpuolelle, ja tarjoaa kertakirjautumismahdollisuudet. Ja nyt se pilvipalvelu voi tulla sitten asiakkaan tai jonkun kumppanin pilvestä tai
suoraan internetistä. Siellä taustalla voi olla O365 tai Google Appsia. Taaskin sama idea. Kertakirjautuminen, vahva tunnistus, suoraan yhdestä paikasta keskitettynä. Ja tähän ollaan menty. Jos te mietitte, että silloin 2008 vuonna, mä katsoin sen videon tänä aamuna sen takia, että mä olisin nähdä, mitä silloin puhuttiin. Mä puhuin varmenteista, puhuttiin Federoinista silloin. Nyt Federointikin on tarjolla vaikka kuinka paljon, mutta jos ne yritykset joutuu tekemään 50 yrityksen kanssa federoinnit, niin täytyy jotain uutta miettiä, miten me tehdään ja hallitaan se kertakirjautuminen, miten me hallitaan se vahva tunnistus. Siinä lyhykäisyydessään puolen tunnin läjäys autentikoinnista ja vahvasta tunnistuksesta. Ja meikäläinen on tässä iltapäivän paikalla. Meillä on porukkaa huomenna kanssa tuolla standilla ja tänä illalla. Tulkaa kysymään ja miettimään, että mitä voitaisiin tehdä eri tavalla tai vähän uudella tavalla. Rakettitiedettä tämä ei ole. Vanhoja samoja asioita tavalla tai toisella niin yhdistetään. Ihan samalla kuin teidän omassakin maailmassa, niin vanhaa ei voi heittää pois, mutta uutta pitää rakentaa ja vähän ehkä eri tavalla. Kysymyksiä? Voi olla hiljaa tämän 5 minuuttia. Hyvä, kiitoksia.